Vittu meidän ove on paska !DDD. Niinpä make !D. Ei vittu pojat kattokaan tuolla on 5 euron seteli. Gappas mennään ottamaan se. Nyt pojat nopeasti ennen kuin joku Asperger homolukiolainen bimppi löydää sen ja ottaa sen mukaansa !DD. Ja Viljami, käy sä hakee se 5 euron seteli. Okei, mutta käydetäänkö me se happo kolikkoihin vai ES? Ei vittu Viljami, pelaaks jotain happoa !DD. En pelaa, se oli läppä !DD. Hyvä, nyt mennään ostamaan ES ja väristelemään Sivan pihaan !DD.